Nyt saa jokerit rauhoitettua. Minuutti 20 sekuntia osaneeksi jäähön jäljelle. Jokerit saa ensimmäisen ylivoimansa pyörimään. Siellä on tilaa. Sitten Lahtinen laukoo, mutta siitä hyvä blokki sitten. Tommi Laakson Vertanen viivassa lätyttää. Vähän vaikea syyttö, siihen pääsee Hermes puolittaista painetta antamaan. Vertasen hyvin, hyvin rauhanen peli. Hoitaa tämän sitten seuraava paikka ja pääseekö tuohon blokkiin Kilpeläinen? Kyllä pääsee, eikä lähde. Kilpeläisen maila käy kyllä todella korkealla siellä Vertasen korvassa, mutta epä Vertanenkaan tuosta väliltä, niin annetaan poikien pelata. Oikealta laidalta Lempäri sisään. Nyt pääsee Lempäri hyvällä vauhdilla veivaa, mutta vedempää kestää kohti Jokerin maalia. Kuusla. Henrittiuksen syöttö Lempäri. Lempäri puolittaa läpi. Lempäri. Mutta siinä ei ole yhtään mitään tuossa. Ei todellakaan upea puolustaminen siinä Hermeksen puolustajista. Kukas siinä nyt olikaan? Todella hyvin puolustettu. Siinä vauhdilla sen verran esteltiin hyvässä maalipaikassa, että Hermes tästä alivoimalle. Matikaisen purku ja sieltä lähtee Yliniemi, Matikainen 2-1 jopa. Kattokaapa tätä poikaa! Ja sitten tulee tuon rankkari vai jäähy? Mitä tulee? Hoitamisesta ja neljä. Rankkari. Sieltä tulee. Sisu Yliniemi harhauttelee, pistää siinä aivan kahville siinä. Sisu Yliniemi. Halli on täynnä. Yliniemi. Tällä nuorella puolella kädet on käynyt tällä kaudella ja se on ihan oikein! Sisu! Ja 1-0! Purku vielä loistavasti sinä Hermes pystyy ohittamaan ja nyt on tuon karvan paikka tulee ja vielä sinä vähän turhakin ja Lauslemi lähtee vielä syöttöä hakemaan. Nyt tulee syöttöä, sinne tulee maali, kun Santeri solku iskee ottelun 2-0. Jokerit on käytännössä koko ensimmäinen ja toisen erän. Takala alueelle, me jäätty Matikaiselle. Matikainen katselee toista aaltoa, sitä ei löydy. Laukaus sivuverkkoon. Jeskanen. Nyt tulee sitten tuomarilta kenttämestarin. Nyt on erikoinen tilanne. Siinä jokeri purku tuomarin, josta se pomppaa Hermeksen pelaajille. Tätä en ole nähnyt. En tiedä, olenko koskaan nähnyt, ainakaan livenä. Klintrop. Nyt aukeaa se tänään paikalla. Ui, mikä pommi! Tervetuloa Kokkolaan! Ahola taistelee. Kiekko pysyy jokereilla. Karvinen keskusta. Haakkana laukkoo! Vedepä seuraava paikka! Liljamo purkaa ja sitten polkee Lausniemi. Lausniemi polkee Forsblom takaa ja nyt näyttää jokereiden kannalta äärettömän synkältä. Arttu Lausniemi polkaisee yksin läpi hestelyistä huolimatta. Nyt sitten Kolponen lähtee, laukaus tulee. Hermes purku, meneekö maaliin? Ja ei mene, vielä on jokerit pinnalla, vaikka hänkitoreissa kyllä mennään. Kalajan niska, Forslund, Liljamo ei pääse väliin, Kalajan niskan toimitus, joko nyt on kiekko maalissa, ei hyvänen aika mistään. Häkkilä siihen viereen Kalajan niskalle, Häkkilä laukoo, siellä ei ole mailaa enää veden päällä. Nyt tulee paikka ja jokerit kaventaa! Kyllä se tulee, kun tarpeeksi kauan saa jauhaa. Ja näin Helsingin jokerit on tullut tässä ottelussa 4-1. Paljon paikkoja ilman maalivahtia ylivoimalla. Jokerit kaventaa pelin. Tommi Laakson puolittainen rysty huitaisu kohti, niin jokerin maalia, mutta se menee kyllä maalin taakse ihan reippaasti. Jokerin maali taas siis tyhjänä. Häkkilä tuo jalallaan kiekkoa keskialueelle. Löytää Vauhkosen sieltä vasemmasta taskusta. Seuraava Hermes purku ja sinne menee. Nyt voisi melkein jo sanoa, että tämä jokereiden upea paluu Suomi-kiekkoon. Se loppuu tänään Kokkolassa. Tätä se on tunnetta. Sitä me odotetaan, sitä me halutaan ja sitä me ollaan nyt saatu. Jokerit painostaa Vauhkonen pienestä kulmasta. Se ei mene maaliin tuo yritys Lempäri. 3 minuuttia, 4 maalia pitää jokereiden tehdä ja 5 jos jatkoa haluaa. Kalajan niska laukoo, kova on maski. Seuraava purku ja onko kiekko maalissa, se on kiekko taas kerran. Onko se Cederberg, Elliot Cederberg, joka on myhäillyt koko
vaikka se tuntuukin pahalta Jokerin osalta, niin kuitenkin täytyy sanoa, että kyllä se aurinko nousee huomenakin. Nyt sanon tämän viestin tähän, vaikka lupasin vaan powerplay, mutta siellä yleisö nousee nyt seisomaan ja antaa Jokereille mielestäni aplodit. On muuten upea temppu Kokkolas. Yleisö nousee seisomaan ja antaa Jokereille aplodit. Tämä on ihan mieletön. Tämä kausi oli itselleen merkittävä. Alkuun pelit tuntui yhdentekeviltä ja lopuksi sitten tähän joukkueen rakastui. Ja näinhän se on. Sekunti, kaksi. Hermes on jatkossa välierissä. Ja näin se päättyy. Kokkolassa game kutosessa kotijoukkue pystyy 3200 katselijan edessä ottamaan jatkopaikan. Jokereilta upe, nyt toi oikeesti, Tomma sanoi, ton voisikin ottaa ton, viekään pois toi, toi on typerää heitellä noita. Nyt kunnioitetaan sen verran vastustajaa, että ei ruveta heittelemään noita kentällä noita uimarenkaita. Mutta tosiaan, Hermeksen pelit jatkuu. Jokereilta upea paluu Suomen kentille.